Hei vaan kaikki! Saippuakuplia olohuoneessa blogin arvonta päättyi eilen. Ja nyt on tullut aika arpoa voittaja. Ja tämä hieno tauluhan oli siis palkintona tässä arvonnassa. Ja nyt, niin kuin huomaatte, niin kaikki arvontaan osallistuneet on listattu 1–26 välillä tuohon Wordiin. Ja sitten me otetaan täältä arvontakone ja aloitetaan arvonta. Olen valinnut tämmöisen kuin melondia.fi arvontakoneen arpomaan tämän hienon taulun. Eli voimme käynnistää arvonnan. 26 arpaa. Ja toivotan vielä onnea kaikille tähän arvontaan ja katsotaan, että kenelle tuo hieno taulu sitten lähtee. Käynnistetään arvonta. Numero 13. Eli numero 13 on, kuka on meidän onnellinen voittaja numerolla 13. Eli numerolla 13 meiltä löytyy Salli M, eli Salli Moilanen on voittanut tänään meidän aivan tosi hienon palkintona olleen Everything Happens for a Reason -taulun. Onnea Sallille! Eihän siinä. Onnea vielä kerran. Ja arvonta on siis päättynyt. Kiitos kaikille osallistuneille. Heippa!